Me täällä Hedencare Securityllä tiedetään, että jokainen tila ja jokainen ympäristö vaatii omanlaisensa kamerajärjestelmän. Meidän laaja kameravalikoima takaa, että voidaan tarjota jokaiseen kohteeseen sopivan ratkaisun. Tarjoamme peruskameroita jokapäiväiseen käyttöön, mutta myös kehittyneempiä ratkaisuja, kuten PTZ-kamerat, jotka seuraavat liikettä, sekä erikoiskameroita, kuten lämpökameroita, jotka näkevät myös äärimmäisissä olosuhteissa. Tämän lisäksi osassa kameroistamme on sisäänrakennetut analytiikkatoiminnot, jotka tekevät valvonnasta entistä älykkäämpää. Ne nopeuttavat selvitystyötä, vähentävät verkkoliikennettä ja tallennustilan tarvetta. Ennen kaikkea ne lisäävät kokonaisturvallisuutta olosuhteista riippumatta. Olipa tarpeesi mikä tahansa, meiltä löydät juuri oikeat kamerat ja järjestelmäratkaisut kohteeseesi. Lisäksi me tarjotaan kokonaisvaltaiset valvontajärjestelmät, jotka sisältää kaiken tarvittavan.